Suomessa hoitotahtoa koskevat erityisesti laki potilaan asemasta ja oikeuksista 785 992 osaa, pykälä 6, potilaan itsemääräämisoikeus, potilasta on hoidettava yhteisymmärryksessä hänen kanssaan. Pykälä 8. Jos potilas ei kykene päättämään hoidostaan, on selvitettävä hänen aiemmin ilmaisemansa tahto. Jos potilas on tehnyt hoitotahdon, sitä on noudatettava. Hoitotahdossa, joka on Omakannassa sekä toimitettu hoitohenkilökunnalle, lukee täysin yksiselitteisesti, että haluaa hengityskoneeseen taudin edetessä, johon hoitava lääkäri todennut, että tällä potilaalla ei ole hoitotahtoa, että hän tekee päätökset. Luuleeko hän olevansa tohtori Mengele? Kuinka monta potilasta Varhan hyvinvointialueella on jo tapettu tietoisesti? Yleisökin varmasti haluaisi tietää sen median avustuksella. Potilaan tahto on ihmisoikeus, miksi sitä ei kunnioiteta? Suomessa laki takaa jokaiselle oikeuden päättää omasta hoidostaan. Tätä varten on luotu hoitotahto, joka voidaan kirjata Omakantaan ja toimittaa hoitohenkilökunnalle. Sen pitäisi olla potilaan ääni silloinkin, kun hän ei enää itse pysty puhumaan. Silti todellisuudessa potilaan tahto sivuutetaan Varhan hyvinvointialueella. Kun potilas on yksiselitteisesti kirjannut hoitotahtoonsa, että hän haluaa hengityskonehoitoa sairauden edetessä, hoitava lääkäri Valtteri Siirala voi todeta, tällä potilaalla ei ole hoitotahtoa. Minä teen päätökset täällä. Miltä tämä kuulostaa tavalliselle ihmiselle? Pelottavalta, loukkaavalta, epäinhimilliseltä. Se herättää kysymyksen, kenen elämästä lopulta päätetään, potilaan vai lääkärin. Mahdollinen tapporaha tai provisio säästöistä, potilaan itsemääräämisoikeus ei saa olla vain sana paperissa. Kun lääkäri ohittaa selkeästi ilmaistun hoitotahdon, hän ei vain riistä ihmiseltä päätösvaltaa, vaan myös hengen, sekä hän riistää myös läheisiltä luottamuksen terveydenhuoltoon. Kuinka monta tällaista tapausta on jo tapahtunut hyvinvointialueilla? Esimerkiksi Varhassa. Kuinka moni potilas on jätetty ilman hoitoa vastoin omaa tahtoaan? Moniko on menettänyt henkensä? Näihin kysymyksiin yleisö ansaitsee vastauksen, ja median on tartuttava asiaan. Me emme voi vaieta, kun kyse on elämän ja kuoleman rajoista. Potilas ei ole hoitosuunnitelma, vaan ihminen. Jokainen ansaitsee sen, että hänen tahtonsa kuullaan ja sitä kunnioitetaan loppuun asti. Liitteenä potilaan oma kertomus sekä nauhoite hoitokokouksesta, josta käy ilmi, kuinka hoitotahto sivuutetaan täysin lääkäri Valtteri Siiralan toimesta. Valtteri luonut toiminnallaan fyysisiä kipuja ja suunnattomia henkisiä kärsimyksiä, kuolemanpelkoa, epäinhimillisyyttä. Kokee myös kärsineensä rasismista ja syrjinnästä, koska hoitotahtoa ei kunnioiteta ja muilla mahdollisuus hengityskoneeseen. Suomessa ja hyvinvointialueilla lain mukaan kaikille pitäisi olla samanlainen ja tasavertainen kohtelu pärstäkertoimeen tai lääkärin henkilökohtaiseen vihaan katsomatta. Penkkejä. Täällä ei paljon penkkejä ole. Ei, mä haetaan lisää, jos tarvitsen. Ei hyvä. Mä kuulin, että äiti ei olekaan tulossa. Ei. Oliko tää oli pois jo? Joo. No niin, hyvä. Mä en sitä penkkiä. Mä läksin sillä alusta tämmösen. Ei kauan hyvä. Te ootte kaikki nyt siellä takana. No niin, ollaan tää. Tässä on vähän Ollaan tää pöytä. mutta tietysti jos mä tuun, mutta liitot näkee mua. Aivan, joo. Joo. Näetkö sä, Toni, kaikki osallistujat? No niin. Siirtyy vielä vähän. Sä olkapää taakse. Ajattelin nyt mielessä ensin niin päin, että aloita sinä tai sitten isä, kumpi vaan. No sitä hoitotahtoa nyt vaan sitten hengityskoneen sitten, jos tarve vaatii, kun sitä on vastustettu lääkärin taholta.
Joo. Niin, minkä takia? Mä ajattelin sitä, tietysti niin kuin, nyt tietysti mä ymmärrän, että varmasti olette niin kuin, lukenut sairaudesta paljon. Joo. Ja niin kuin, sairaus on niin kuin sillain, ja sitten tietysti kun julkisuudessakin on ja näin, mutta mä mietin sitä nyt, miten mä niin kuin, kuitenkin ehkä vielä sillä tavalla avaan ensin vähän sitä sairautta, minkälainen se mekanismi on. Ja mä en tiedä kuinka paljon, tietysti sinä olit paljonkin neurologin kanssa siitä puhunut, mutta miten sitten isäkin, tämähän on semmoinen sairaus, mikä oikeastaan jo 1800-luvulla löydettiin. Tämä skleroosis tarkoittaa sitä, lateraaliskleroosi tarkoittaa sitä selkäytimen hermon kovettumaa. Se tuntuu niin kuin sormissa semmoiselta, että se niin kuin rapisee se hermo. Ja se on niin kuin se, oikeastaan tässä se juurisyy ollut pian 200 vuotta, että meillä ei ole mitään tietoa, mikä sen hermon rappeuman aiheuttaa. No sitä ei tutkita, kun ei sit saa rahaa. Kun potilailla on niin vähän, niin vaikka hoito keksittäisiin, niin... Tämäkin tietysti se on tosi oikeassa, että on harvinainen sairaus, niin tietysti sitten on harvempi tutkia. On se näinkin. Ja COVID toisaalta osoitti tässä takavuosina, että kun se yhtäkkiä kohtasi koko ihmiskuntaa, niin pantiin hirveästi eforttia rokotteen löytämiseen. Mutta tämä on sillä tavalla vähän samanlainen kuin vaikka polio 70 vuotta sitten, että yhtä lailla yhtäkkiä tuli tämmöinen halvaustila eikä kukaan tiennyt mistä se johtuu, kunnes sitten keksittiin, että se on tämmöinen virus. Tässä on niinku, tämä on niinku se juurisyy tässä ja tietysti sitten kun se liikehermo sieltä katoaa, niin se aiheuttaa sitten seurauksena sen, että se lihaskudos katoaa. Ja tämä on niinku se, mille meillä ei niinku edelleenkään ole, kun ei me tiedä, jos siihen pystyisi vaikuttaa, niin se, että se hermo ei tuhoudu, niin sehän olisi niinku semmoinen Pandoran lipassi, mikä tämän niinku pelastaa. Ja nyt se on niinku, tää on niinku tää tavallaan lohduttomuus nyt tässä tilanteessa. Meillä ei ole niinku minkäännäköistä hoitoa tähän, mikä sitä jarruttaisi tätä tilannetta. Ja nyt niinku, mun täytyy olla tosi rehellinen, mutta tässä on niinku Tonin kohdalla, niin tämä on ollut erittäin aggressiivisesti edennyt tää todella nopeasti. Niin, mutta nyt on pitkä aikaa ollut samanlainen. Joo. Ja nythän sinulla on tää hengitystuki käytössä. Niin mutta sitten kun ei se riitä, niin sitten tarvitsisi laittaa oikein, koska sen avulla pystyy elämään vielä pitkään aikaa. Kyllä se kuolema on läsnä joka päivä. Niin, on niin, mutta niitä vuositolkulla elää sen varassa. Joo. Ja nyt tässä toinen se haaste, mikä oikeastaan on ihan Valtteri kävi jauhamassa paskaa ja valehtelemassa tuosta hengityskonehoidosta, miten kamalaa se on. Vai oliko Valtteri kysymys jostakin provisioista? No oli asia niin tai näin. Valtterin valheiden perusteella tein talvella päätöksen. Tuon jälkeen olen ollut useiden ALS-potilaiden kanssa juttusilla ja jokainen on ylistänyt hengityskonehoitoa ja heillä sitä kokemusta juuri luulisi olevan. Nyt kun on päässyt näkemään mikä Valtteri on miehiä tai naisiaan, hän osaa suhtautua paremmin tuohon paskan jauhantaan. Tarkoitusperät kyllä jää pimentoon, jollei se sitten ole se provisio. Lukemattomia kertoja otin asian puheeksi ja ilmoit vain ylimielisesti, että täällä potilaalla ei ole hoitotahtoa, vaan sinä päätät asioista. Ja nyt olet valituksia lähdössä karkuun Satakuntaan ja jätät Kaskenlinnan. Nyt tässä sinun kohdalla se toinen
ihan keskeinen ongelma ja se mitä nyt on tämä sairaus myös mukanaan tuonut on tämä erittäin kovat nämä kivut. Ja tämä on se syy, miksi ei lähdetä enää jatkamaan tämmöistä millään. Ei kipuja ole, kun niin fysioterapia toimii. No se on hyvä, jos se on auttanut. Kyllä hänellä on kipuja. Mutta se on... Niin. Ja, niin. Tuli pääsääntöisesti sen takia, kun fysioterapia lakkautettiin. On täällä saatu jo kivuttavaksi. Olkapäällä Niin. vielä muuta. Niin tarkoitatko Kaskelinassa? Niin. Sen lopetettua. Fysioterapia. En ole kyllä mitään lopettanut. Mutta joka tapauksessa se lopetettiin siellä. Niin. Ei se, On. niin. Se on semmoinen, niin. Täysi toimii. No se on hyvä Niin. nyt, että joo. Minulla ei ole sen takia lisää keskusteltavaa. Sairaan vikaa ja kärsimystä. Et ei ole tosiaan hoitajata. Oli kaikki viimeisen päälle, et sä et saa. Mä en ihan saanut kaikesta, että hoitajat oli viimeisen onko pitääkö sääntö tuossa? Ei, siinä se on pois. Tuo kello mikä. No. Mutta kipeä sä olet noissa hoitotoimenpiteissä sillä tavalla, että hoitajat joutuu muistuttaa sua hengittämisestä, kun sä olet niin kipeä välillä. Niin. Mutta tietenkin se on se asia, mikä sä itse ratkaiset, että mitä sä sen kanssa niin teet. On aina. Niin ei muuta kuin olkapäät vaan on kipiät. Niin. Joo. Eikä näy paikallaan olles kipiät, vaan sitten kun liikutetaan. Kun se ihohoito vaatii sen, että joudutaan... Niin, mutta hän haluaa sen kärsiä. Juu, ja se on hänen päätös. Ja tämmöiset on tietysti, niin jos mennään tämmöiseen hoitotahtoon, niin totta kai, niin kuin, sehän on lähtökohtaisesti hoitotahtoa vähän niin päin, että on niin kuin oikeus ottaa vastaan tai kieltäytyy hoidoista. Mutta sitten ei se sitten kääntää niin päin, että nyt, kun mä sanoin silloin kesälläkin, että meillä on jo nytkin tämä hengitystukihoito tässä päällä, että sä olet jo nyt, tämä perussairaus on niin vaikea, että olisit jo menehtynyt tähän tautiin ilman tätä hoitoa. Mutta me emme enää jatka uusilla hoitomuodoilla nyt tätä kärsimystä, tässä on kuin nämä kaksi. Miksi toisille sitten jatketaan, kun toiset on kuitenkin hengityskoneessa? Vähän kärsi. Siellä voi olla Niin. töitä eikä mulla Niin. elämässä mitään vikaa. Niin. Niin hän on tyytyväinen siihen, kun pystyy tietokoneet käyttämään. No Niin miksi se kielletään? Ei me kielletä No, tietokoneita. niin, mutta kielletään sitten se hengityskoneen laitto. Niin, se on semmoinen, mihin me ei lähdetä. Ja Niin. Eli se on sinusta kiinni vai? Mitä? No, Kaskelle. Varjot pitenee. Kun pelko on arkea ja luottamus kuolee. Astuin sisään siihen taloon, missä hiljaisuus huutaa. Pitkät käytävät, mieli alkaa kaatua. Hoitajat hyviä, ne tekee mitä voi, mut
Mut yks huone siellä missä toivo kuoli pois. Valtteri, joka leikki Jumalaa. Päätökset kuin apa, että elämä kantaa. Jos yrität kysyä, saat kylmän katseen. Eikä auta mikään, oot vangin kun ansaan. Ei täällä kuunnella, ei anneta ääntä. Mun tarina ukkuu, kipu syöpänsä, sanojen painu. Sydän hakkaa, mun oikeus kadonnut, kenenkään sitä ratkoo. Kaskelina varjo, ei päästä mua pois. Pimeys mun sisällä, kipu ei enää. Sois Valtteri päättää kuka elää, kuka kuolee. Mun nimi papereissa, mut ääneni ei kuulu. Kaskelina varjo, ei päästä mua pois. Pimeys mun sisällä, kipu ei enää. Sois Valtteri päättää kuka elää, kuka kuolee. Mun nimi papereissa, mut ääneni ei kuulu ees. Yöt on pitkiä, tuska polttaa, mun huuto jää seinien taakse, kukaan ei vastaa. Hoitotahdot sivuun, täällä toinen päättää. Pelko nousee pintaan, kukaan ei näe kääntää. Patologinen valehtelija, kylmä kuin kivi. Hän piirtää mun kohtalon kuin kuoleman rivi. Jos et oo samaa mieltä, oot pian ongelma. Täällä valta on miekka ja mun elämä on numero vaan. Silmät kiinni, sydän huutaa, siirto tulee vihdoin. Tää loppuu, jätä varjot taakse, hengitän vapaammin. Mut menneisyys seuraa, en unohda milloinkaan. Kaskelina varjo, nyt ne jäätää. Mun sairaala uudet kasvot satas elämää, mut nimi pysyy mielessä. En koskaan unohda tohtori Mengele, vieläkin varjoissa kuiskaa. Hengitä vapaasti. Mun tarvet ei katoa. Joo. Siitä ei tehty biisi, mut ihan totta. Miksi muilla alssipotilailla sit laitetaan hengityskoneen, mutta Tonilla ei? No, niin kuin mä sanoin, mähän en muista pysty sanomaan, että jokainen omalainen tilanne, mutta Kyllä. Pelle. Eli jos mulla ei olisi tätä tautia, niin mä antaisin takaisin samalla isää. Siitä vaan tohtori Ylimenneellä leikki muutti. tässä on kuitenkin, niin kuin mä tuossa aluksi sanoin, niin tämä sairaus, tästä ei ole kukaan parantunut. On maailmassa parantunut. Meillä 8 ihmistä on parantunut. Etelää, saasta, valehtelu. Se on jo tuommoinen näkyvin ominaisuus. No, sitä tietysti täytyy aina tarkastella, että onko diagnoosi sitten ollut oikein, mutta no onko tässä käynyt sitten diagnoosi oikein? Kun siellä on niin monennäköistä diagnoosia. Niin. No näin neurologit on nyt päätynyt tähän diagnoosiin ja tietysti tämä... Niin siellä on neljä diagnoosia, niin on päädytty, niin mikä se niistä sitten on vai onko se kaikki? Samalla tavalla ne oli niitä 48 kohdalla. Niin. Ja se
ilmentymä nyt kuitenkin on tämä, että se on erittäin aggressiivisesti levinnyt näihin lihaksiin. Niin, mutta ei ole enää tapahtunut mitään semmoista leviämistä. Se on nyt siinä pisteessä ollut kauan. Niin. Ja hengityskoneella pystyy elämään monta vuotta, ja jos hän kerran on tähän tyytyväinen. Niin, mutta sä silti estät sen. No. Tää potkii sitä Anteeksi, juu, mä osukin. työlakoneen. Ei voida saada muuta hiljaisesti. Niin se ei toimi, jos sitä hiukankin siirtää. Niin. Toimiiko se Toni nyt parhaillaan? Hyvä. Ei. Sitä paljon terveyssuottiin ne. Joo, ei se ole tarkoitus. Joo. Toinen. Mutta tämä tautihan etenee silti, vaikka hän olisi hengityskoneessa ja jossain vaiheessa tulisi se vaihe, että hän ei nyt silmillä pystyisi enää tätä tietokonetta käyttämään. Niin no sittenhän voi sen hengityskoneen ottaa pois sitten. Niin, mutta me ollaan niin tämän asian äärellä. Ja niin Mattila on ollut yli 10 vuotta hengityskoneessa. Ja te muu sen maasta taivaisiin. Ja itse asiasta sai just uuden työpaikankin etänä. Ja se on varmaan Suomen kuuluisimpia alussa. Niin, mutta sä haluat sen estää sitten kuitenkin, ettei niin pääse käymään. Niin kuin mä nyt sanoin, niin nyt tää kivuliaisuus on se. Ei ole kipuja. Sitä meidän on nyt vähän. No, hän itse sanoo. Niin. Mutta me se nyt oikeastaan kaikessa tässä hoitotyössä nähdään. Joo. Tiedän kun sä. Niin. Tai olet sä joku tohtori Menjelä. Siirrettäisikö me se keskustelu siihen, että mitä se tarkoittaisi, jos hänet hengityskoneeseen laittaisi? Mitä se hoito vaatii? Niin. Mitä se hoito vaatii ja missä se tehtäisi? Niin. Joo. Älä sydämillä. Puhuu vaan. Kun se haaste on se, että tämä ei muutu miksikään tämä tilanne siinä hengityskoneessa. No ei sitä kukaan väittänytkään. Niin. Ja vaan tilanne pysyisi samanlaisena kuin se on nyt. Ei, kyllä se vaan näin on, että nämä on keinotekoisia hoitoja, mitkä ylläpitää, niin kuin nyttenkin. Mutta tämä kuolema on siinä läsnä koko ajan. No, jokaisella ihmisellä on. Niin, mutta tässä on se ero, että silloin me hoidamme keinotekoisesti tätä. No eikö sitä varten lääkärit ja sairaalat ole? No, niin kuin sanottu, niin me oltaisiin kaikki lyhykäisempiä. Niin. Mutta se ei tapahtuisi Salossa. Että Salossa ei tämmöisiä tehdä. Hengityskoneeseen laittamisia, eli sitä varten pitää siirtyä joka tapauksessa. Joo, sit täytyy siirtyä, kun tulee se tilanne. Poistuu. Vastarinassa poistuu. Eikö sulla? Me tarvitaan Valtterin siihen kertomaan, koska hän on ainoa, joka pystyy kertomaan, että mitä se sitten olisi. Niin. Eikä me voida semmoista hoitoa sinulle antaa, missä me
aiheutetaan sinulle enempi kipua siinä hoidossa kuin... No ei siitä niin. tuu kipua. Niin. Kaikesta Ja eikö semmoinen hoidosta. nykyään luonnista niin kuin kotihoidossakin se hengityskone? Vaikka nyt, mutta Niin. Tunnetteko te toisenne Valtteri isä ja Joo. niin hän pystyy kertomaan, että mitä se ihan oikeasti on se hengityskoneessa oleminen. Hän on saavassa potilaiden kanssa keskustelua paljon siitä. Ja minua ihan eri ajatuksia kuvaustelua vastaan. Mä sain Valterilta heti kaupunkiin mitä johdosta. Talvella 8 päivää. Mutta kukaan teillä on hengityksessä koneessa. Ei ole sama jauhe. Niin kysymätin jotain ihmeellistä. Silloin on. Niin, miksi potilaat sitten on tyytyväisiä siihen hengityskoneeseen? Terveellä vaan. Ne. jokaisella on siis varmasti on niinku on oma näkemys kullakin. Joo. Niin, mutta kun ne on kaikki sit sitä mieltä, että se on hyvää. Sitten täytyy ottaa se kokonaisuus huomioon, että minkä kuntoisia ihmisiä he on. On ihan eri asia, jos sulla ei ole mitään ylimääräisiä kipuja, että yhden hoitajan auttamana sut voidaan siirtää pyörätuoliin nosturin kanssa ja tehdä ne päivittäiset hoidot ja toimet. Pystyt liikkumaan ja nyt täällä tarvitaan useampi hoitaja, että sua pystyy edes kääntämään. Niin meidän näkökulmassa se on nyt Toni sitä, että sulla on niitä kipuja tosi paljon. Olkapäät on ainoa. Joo. Niin ei muualla ole. Tai häntä saa oikeastaan vaan sieltä lantiosta ja jaloista niin kuin kaikkea se lantion yläpuolelta kaikki muut paikat on kipeitä. Niin. Mutta miten se hengityskone, niin siinä joudutaan kyllä vaihtamaan asentoa ja kylkeä ja muuta säännöllisesti, että ja sitten pystyykö kaikissa asennoissa käyttämään tietokonetta. Sitten on se ravitsemus, että millainen se ravitsemus sitten olisi, jos se olisi hengityskoneessa. Siinähän pystyy syömään. Ja sitten on letku vielä lisäksi. Pystyykö syömään sitä, mitä Toni tähän mennessä on halunnut syödä? Sitä mä en tiedä, mitä pystyy syömään, mutta pystyy kuitenkin syömään. Välttämättä ei pysty syömään sitä nielun toimintaa. Me ei pystytä etukäteen arvioimaan. On toisia, kenellä se menee kokonaan se nielun toiminta tavallaan pois, että sitten ei pysty puhumaan eikä nielemään. Ja niin kuin hengityskoneen laiton takia vai? Kyllä, se trakeostomian takia. Kyllä. Se kommunikaatio voi saattaa olla sen siinä trakeostomian laiton jälkeen ainoastaan niiden silmien varassa. Ja kun me tiedetään, että sairaus etenee joka tapauksessa siihen, että se silmien toiminta vähenee, hidastuu, se ei enää onnistu se tietokoneen käyttö ja kommunikaatio, niin no sitä me tehdään siinä. Sitähän voi letkun ottaa pois. Riku Attila on ollut yli 10 vuotta hengityskoneessa ja käyttää tietokoneita työssään päivittäin. Vielä nyt tartun tähän, kun mä nyt on tässä, kun tämä kipu on se, mikä mä nyt
on tässä tuonut monta kertaa Niin, esiin. mutta kun hänen mielestä ei ole kipuja. Niin, mutta nyt mä vähän ehkä kysyn, koska se on kuitenkin hoitaja, hän myös joutuu tasapainoille koko ajan siinä työssään, niin sanoit, että 4. Suihkus tarvitaan 4 ja 3 Niin. kanssa. Niin. Onnistuu kääntäminen. Aha, kääntäminen on niin, 3. että ei aiheutettaisi liikaa kipua. Ja mä ymmärrän sen, että Toni on valmis. Hän on kieltäytynyt siitä kipulääkityksestä ja haluaa sen kivun kestää silloin, kun käännytään ja tehdään ne hoitotoimet. Mutta ne hoitotoimet tehdään tavallaan silloin, kun meidän on pakko. On tehtävä ne, mutta kun ajattelee hengityskonehoitoa, jossa joudutaan keuhkotuuletuksia tekemään kylkiasennossa pitkiä aikoja, olemaan kyljellään molemmilla kyljillä päivittäin useampaa kertaa, niin miten sä ajattelet ilman kipulääkitystä, että sä selviit siitä? Niin, ettei oikein pahoja kipuja sitten ole, kun selviää ilman kipulääkettä. Ei hänellä ole niin pahoja kipuja, kun vaan voi kovitella. No miten hän sitten selviää ilman kipulääkettä? No, se on semmoinen hänen hoitotahto. Se onkin mysteeri. Ja se, et ei me väkisin anneta, jos et halua, mutta kyllä se joka tapauksessa johtanut nyt siihen, että tarvitaan monta henkilöä sua hoitamaan. Sitten jos se ravitsemus on niinku siellä letkun varassa, niin sittenhän meidän täytyy mennä ihan niihin virallisiin ravitsemustuotteisiin, että ei voida enää mennä sillä sun ruokavaliolla. Joo, no sitten se mennään siihen sitten. Mitä sä, Toni, oot mieltä siitä? Siis mulla on kaikki hyviä hengitys. Suunnitelmia mä saan jatkaa omia hommia. Tässä on nyt tämmönen. Mä en saanut oikein vähintään saanut. Ei ole mitään valittamista, kun vaan saa hengityskoneen. Niin, että olisit valmis siihen, että käytettäisiin niitä normaaleja tuotteita. Joo. Me ollaan aika kauan Valtterin kanssa hoidettu hengityskoneessa olevia potilaita ja tietenkään me ei voida yksittäisiin tapauksiin mennä. Kaikki on erilaisia, se on ihan selvä asia, että jokainen on omanlaisensa. Mutta se, mihin mä oon hoitajana törmännyt ihan joka ikinen kerta, että ne tavallaan ne ajatukset siitä, mitä se elämä sitten on, ne rikkoutuu joka ikinen kerta, sit, kun ollaan siinä hengityskoneessa. Se tuo niin paljon rajoituksia siihen päivittäisiin elämään ja sulla on koko ajan se hoitaja siinä, sen hoitajan ergonomian ja sen työn tekemisen kannalta joudutaan tekemään sellaisia asioita, mitä sä et voi siikoilta oikein valita, että tehdäänkö niitä vai ei tehdä. Ja niistä tulee tosi usein ristiriitoja. Et se ei ole ihan kevyttä se hoitaminen. Sitä ei voi nyt verrata tähän tilanteeseen, mikä sulla nyt on, että tälleen jatkuu kaikki, vaan siinä on monenlaista, mikä ei olekaan niin yksinkertaista. Olen keskustellut potilaiden kanssa paljon tätä viimeistä 3-4 kuukauden aika. Kuitenkin piirtein tiedän mitä odottaa. Ja kaikki ne on ollut tyytyväisiä. Niin, miten toiset potilaat sitten kestävät sen kääntely ja vääntely? He ei ole näin kipeitä. Mä en tiedä ketään, joka olisi näin ikään kuin huonokuntoinen ja näin kivulias kuin sinä. Olkapäällä.
enää. Niin, olkapäät vaan on kipeät eikä mikään muu. Ne on kans ihan äärettömän kipeät, että kyllä mä olen samaa mieltä, että Toni on kyllä niinku varmaan kipein potilas, mutta mä en tiedä tunnistaako hän itse, mutta hänen kroppa kertoo kyllä sen kivun, koska se meinaa opettaa sen hengityksenkin välillä käännössä, että pitää muistuttaa, että pitää jatkaa hengittämistä. Mutta se on Tonin tietenkin valinta. Niin, mutta kuten estätte sen nyt sitten, ettei Niin joo, no näin. niin kuin tappotuomio annetaan nyt heti vai? No sairaus on semmoinen, en mä anna tuomiota, vaan sairaus No niin, mutta on semmoinen. hoitotuomio sä annat. Hoidon rajaus tässä tosiaan niin. on sen suhteen, kyllä. Joo. Joo. Joskus semmoisen voi antaa vähän väärään paikkaan. Niin. Ja Mitä sä ajattelet Toni siitä hoitopaikasta sitten? Että Salon sairaala se ei tulisi olemaan siinä tapauksessa. Sama puhaltelulla kun hoidosta päätää ja sama muuten. Eli paikka saa olla mikä tahansa, mikä on sovelias. Joo, kunhan on jostain täältä lähiseudulta. Kunhan Valterille ja päätävät sen. Niin, koska he ei tule keskenään toimeen. Et se on niinku lähtökohta. me ollaan tästä nyt eri mieltä. Ollaan. Niin. Ja niin kuin mä silloinkin sanoin, ja sanoin tässäkin, että totta kai sinulla on oikeus kirjoittaa hoitotahtoa ja tämmöistä. Niin, mutta se on vaan se oikeus eikä mikään muu. Niin. Ja viime kädessä lääkäri nyt päättää ja niin, silloinkin mä sen sanoin. Siellä ei ole potilaan hoidollasta, että sinä päätät. Ei se mikään potilaan hoidollasta silloin on. Niin. Enemmän kyllä oli ylimielistä pelle ennen avannut. Jos sä oot Toni ihan eri mieltä näistä linjoista, niin potilasasiamieshän on sellainen henkilö, jota sä voit pyytää. Se on se tietty prosessi, mikä he käy läpi. Kyllä hoidan. Hyvä. Joo, se on sun oikeus. Niin. Ja melkein just näin näkisin nyt, että se on sellainen niinku, miten se sanoo, riippumaton kaikesta. Hän tarkastelee tätä tilannetta ulkopuolelta ja hän sitten konsultoi, ketä hän taas näkee. Hän voi sitten kumota tämän tappokäskyn vai? Kyllä sairaus etenee kuitenkin, että sairaus päättää mitä siinä tapahtuu. Niin, mutta potilasasiamies voi sen sitten muuttaa vai sen päätöksen? Kaikki toimenpiteet, hengityskoneeseen laittamiset, peklet, kun ne on riskitoimenpiteitä. Ei sitä varsinkin kukaan hänen kuntoisella. Mutta hän voi sitten niinku tämän toimenpiteesi testää, että se laitetaan sitten vai? Jos potilasasiamies on sitä mieltä. No se on se taho, mikä nyt kun tässä on niin, mutta voiko se niin käydä sitten? No mä melkein nyt tässä kohtaa jo alan ohjaa teitä hänen puoleen kääntyä. Niin, mutta pystyykö hän siihen sitten vaikuttamaan? Mä en pysty siihen, kun hän, niin kuin mä sanoin, niin hän on se tästä riippumaton taho. Niin, mutta mitä päätöksiä hän voi tehdä? No mä just sen takia sanoisinkin ja Tuulakin, että melkeinpä ohjaisin hänen kanssa keskustelua. Sieltä tulee sitten aikanaan se kannalta. Se ei ole meidän. Mutta ei teette sitten sen mukaan, mitä sieltä tulee tietoa vai? No. Mites pitäisikö meidän ottaa Marikka mukaan? Mä melkein näkisin nyt, että mulla ei ole nyt tässä enempää. Että me ollaan nyt tästä eri mieltä, niin mä melkein nyt ohjaisin
sinne päin kääntyy. Onko jotain asiaa, mitä halutaan vielä tällä porukalla muuten keskustella? Tässä on tää muutama. Niin. Onko sulla potilasasiamieheen jo kontakti vai haluatko sä ne yhteystiedot? On No jo. niin, Joo. Joo. Laura voi varmaan antaa, jos ei ole. Joo, kyllä hyvä. Joo, totta kai. Täytyy vain julkisuus. Käyttää taas. Ja se auttaa monta kertaa, kun pistää julkisuuteen kaikki. Niin kuin sanottu, niin Vai ajataanko te sitten tietokone pois, ettei pysty julkisuuteen laittamaan? Ei. Niin, mennä se tulee sitten julkisuuteen. Apuväline on hänen apuväline, että Niin. onko hän sitä tarvitsee. Mutta julkisuuteen se tulee sitten. Niin just. Mutta siihen asti niin me jatketaan hoitoa täällä Joo. samalla tavalla. Joo. Taas käytettiin vararahoja paljon. Joo. Onko sulla ajatusta, Toni, siitä, kun no vanhemmatkin toi sitä silloin, kun juteltiin teidän kanssa siitä vammaispalvelun, niin onko sulla ajatusta, että haluatko sä, että lähdetään selvittelemään kotimahdollisuutta esimerkiksi tässä kohtaa? Käydään. Joo. Et selvitetään sitä, että onko mahdollista kotiin niin kuin, tai sitten jonnekin vammaispalvelun niin kuin, Mutta selventiin hengitys konempaa taivaan pilvi. Niin. Kotihoito ja hengityskone sinne. Mutta haluatko, että tässä vaiheessa ennen kuin tämä hengityskoneasia, niin haluatko, että vammaispalvelu, että tulisi joku keskustelemaan ja kertomaan siitä, että tavallaan mitkä on ne mahdollisuudet ja mitä on niin kuin tarjota niin sanotusti. Joo. Niin, kun siitä oli vaan niin kuin vanhempien kanssa tuossa, oli kanssa kun juteltiin heidän kanssa, niin oli sitä, että mitkä ne on, niin jos me lähdetään tavallaan viemään sitä asiaa nyt tässä kohtaa myös eteenpäin. Joo, kyllä se käy. Niin, onko sulla siellä Koskella se koti vielä? Ei joo. Ei, että se on niinku, että tavallaan sitten tiedetään vähän kertoa, että millaista, Niin. mikä se paikka sitten on. Se olisi ei joku ole paikka, kun se niin Kosken koti sitten. Niin. Ei oo tosiaan enää. Joo. Niin me voidaan semmoista ainakin tässä nyt lähteä selvittelemään ja pyytää sieltä sitten ihmisiä. Et sillä ei voidaan niinku Oliko tämä palaveri tässä vai? Joo. No niin. Ja jatketaan. Jatketaan. Mä tuon keskustelemaan vaikka vielä, tai no itse asiassa voidaan siitä suihkupäivästä piti puhua. Niin. Kun maanantai ja perjantai on vanhemmille huono. Joo. Te tuutte niinku tavallaan silloin. Niin sitten, että he ei joudu odottamaan sitten sitä. Niin mä mietin, että olisiko torstai semmoinen päivä. Että sillä vuoronvaihdos siinä, että saataisiin siihen väkeen, niin lyötäisikö me semmoinen, niin sit sä tiedät tavallaan, että voisit niin ystävillekin sanoa, että älkää tulko vielä, että torstaina on se suihkupäivä, niin saadaan se toimitettua niinku rauhassa. Niin jos me sovitaan semmoinen, niin se ei niinku ole vanhemmilta pois sitten tässä kohtaa, että joutuvat aina sitten ottelemaan, että me selvitellään. Niin mä laitan sen tohon ylös, niin, niin tänään, jaksaksa suihkuun tänään vai järjestetään me tää viikon suihku huomenna tai joku aamulla kävi jo sanomassa huomenna. Huomenna mentäis.
Ei muuta mulla mitään väliä. Nyt tänä päivänkin käy vai? Joo, Niin. tuli vaan. Niin. Joo. Joo, sitä pohdittiin tuossa aamulla hoitajien kanssa just sitä, mikä päivä nyt tässä, niin tämä viikko tavallaan, kun on viime viikko jäi meidän takia, kun resurssit oli niin huonot, että ei, niin mielellään tällä viikolla mentäisiin suihkuun just sen takia, että ja sitten ensi torstaina olisi, sitten lähtisi niin kuin siitä käytiin, niin tämä viikko, että se, että mennään me tänään, että onko sä, jaksatko tämän kaiken jälkeen mennä, mutta jaksat sä koet, että sä jaksat. Joo. Niin mä juttelen tuossa, mä oon itse sit vielä, katsotaan vaikka sillä lailla, että tuu jeesiin sit kans siihen, niin meitä on enemmän siinä sit, niin ajasta en nyt ihan ne heti sano, mutta iltapäivästä sillä joskus, niin et se on tosiaan tärkeää, että sen ihon takia on hyvin tärkeää, että saadaan, mut katsotaan niitä tässä vielä. Okei.